Niin, otin tämän RF301 tähän nyt kaiken muun työn keskelle, kun oli tämä perinneradiotapahtuma ja tässä oli vähän alkukankeuksia sen kanssa. Tässä oli pätkimistä noissa taajuudenvalinnan kiertokytkin. Se niitä piti vähän ronksuttaa ennen kuin se lähti oikein pelaamaan. Ja pitäin katsoa, että tarvitsisiko niitä jotenkin vähän puhdistaa. Ja enää itsekään muista, mutta kai tämä ilmeisesti aukeaa täältä pohjapuolelta avaamalla. Mutta sitten pöydällä just se on tyhjentää, että se on kesken niin monta hommaa, että oikein tiedä mitä tekisi. On tuo niin sanottu prosessorilehdessä ollut älykäs akkulaturi ja on tuossa noita GPS-referensseihin liittyviä projekteja ja on oli yhtä tietokonejuttua, mikä noista satelliittipohjaisista mikron sisältävistä jekkipurtiloista pitäisi kasata ja kaikkea muuta tällaista, niin ja nyt tääkin tähän väliin sitten vielä. Tuossa tuon virtajohdon kanssa vielä sitten hetkinen, onko täällä vielä jossain ruuveja? Täällä on ruuveja. Onko tässä ollut joskus joku suojus tässä tämän tuulettimen päällä, ettei ihminen lykkää sormiaan tuonne tuonne. On noin avoinna, vaikka kuka tänne alle nyt käsiä on laittava sinällään. Lähteeköhän tää nyt ilmi? Nyt lähtee. Pääseekö täältä käsiksi yhtään noihin kytkimiin? Tän näköinen härveli, tää on oikein liittimellä tämä täällä kiinni, tämä tuuletin. Tämä muuten on löysässä. Hetkinen. Mitä sen pitäisi oikeastaan? Tämä kuuluu, kun tätä kiristää, vai pitääkö tämän tää olla löysä? Tämä osuu kohdalta. Jotenkin mielenkiintoinen. Se voi olla, että se pitää olla löysä. Tuo kiertokytkin tämä ja mahdollisesti tämä, jotka minkä verran pätki siinä. Olen täältä tämän kytkimen, tämän suojapellin joskus joutunut kyllä purkamaan. Siellä on vähän trimmerikonkki ja se on muuten sitten kauhean mielellä räplää, kun vaihdoin tämän liittimen tähän kun sain tuon mikrofonin ja mikrofoni oli ilman liitintä ja siihen tuo vastaliittimen löytyminen oli vähän semmoinen, että tuntuu, että sitä ei kovin helpolla löydä, niin laitoin siihen sitten, vaikka se vähän onkin mun mieleni vastasta, niin laitoin lukittava DIN-liittimen, kun se sopi kohtalaisen pienellä viilailulla tuohon asennusaukkoon ja tuo runkokappale. Ja tämä nyt on kuitenkin lukittava liitin ja tällainen vähän ammatillisempi liitin kuitenkin tämä on. Kyllä se nyt siinä ainakin on toiminut ihan ok. Mikrofoni sinänsä on ihan samanlainen alkuperäinen suuren mikrofoni, mikä tässä on ollut käytössä. Että kotoa kun ei löytynyt kuin tätä VRHvän deodoranttia, josta jotkut sanoo, että tällaista ei saisi ikinä mihinkään radioonsa laittaa, mutta katsotaan nyt hajottaako tää tän. Niin nämä PR-hävän tuotteita, ainakin jotkut ammattimiehet on sanonut, että nämä on ihan täysin P-stä, mutta no niin, P-llähän se alkaakin. Pitäisi nyt sitten varmaan vähän pyöritellä ja katsoa, miten tämän kanssa käy. Täytyy käyttää ihan taskulamppua, kun ei oikein riitä. Ei riitä oikein valasimien suuntaukset. Tässä kyllä noita lamppuja on joka puolella, mutta nyt ei saatu tällä puolella ole vaakasuorasta tulossa valoa. Mutta tuo on vähän etäinen. Mitenkään näytä kyllä nämä kirkkaita on tuolla. Että mun mielestä tämä viimeinen, taajuuden viimeinen, kunhan sinne on ruiskuttaa, mutta kun ihmiset tietää.
että on ollut huonoja kontakteja. Juu, tähän saa kommentoida oikein mielellään, että mitä ihmiset on mieltä tällaisesta voitelevasta puhdistusaineesta, kun tosissaan niin joku on sitä mieltä, että tällä pilaa potikat sun muut. Että. Eli tällaista deoksiittia tosiaan. Tämä tietysti sopisi amerikkalaiseen laitteeseen, kun tämä on ihan Amerikasta tullutta ilmeisesti. Niin mutta tämä on vähän hankalaa, pitäisi levittää tuollaiseen. Tässä kun katselen tätä sisuskaluja täällä, niin vähän niin kuin näyttäisi, että tämä kaipaisi tuota pientä puhdistusta, niin nyt ei tämä nyt välttämättä vielä niin likainen ole. Mikähän tuolla on? Tuolla on joku ihmeellinen muovin palanen. Mistähän tämmöinen on tänne tullut? Tällä ei ole tuolla. Tuo varmaan ehkä toi tuuletin voinut tuolla jostain tuonne liikauttaa. Tämä nyt saanee olla tällä kertaa tässä, jos tästä lähtee vaan kaikki ne muuten toimimaan. Tuo virtajohtohomma oli ok, niin eihän siinä mitään, pannaan kansi kiinni mikäli tuo nyt sitten tuo liitin kontakti menee kohdalle ja sun muuta. Mikähän se periaatteessa pistä vastaan, jos se menee kohdalle. Missä se oli? Huomattava määrä ruuveja paikalla. Joo, se ruvetaan olemaan siinä vaiheessa, että pitäisi varmaan kokeilla, että toimiiko tämä virtajohto. Kyllä se sinne lukittuu. Tämä pitää vähän asettaa, että tämä on aika tiivis. Eli tosiaan, kun tämän tänne painaa, niin vähän tähän jää tämmöinen vedettävä, ulosvedettävä rengas. Niin. Nythän ei muuta kuin pannaan tää tuohon kiinni ja katsotaan, mitä tapahtuu. Ainakaan vielä ei räjähtänyt. Tarkistetaan, että groundien välillä ei ole jännitettä. Ei näytä olevan ainakaan tuon maan ja tämän välillä, että pitäisi kääntää standby. Siellä lähti tuuletin humisemaan USB ja LSP. Pitäisiköhän tuo 80 dipoli tuonne heittää kiinni. Täytyy hakea vähän kaapelia. No, tää johdotuspuoli täytyy taas tehdä. Täytyy käyttää näitä adaptereja, kun mulla tunnetusti ei näitä UHF-liittimiä ole käytössä. Tähän mä yritän tämän perinteen säilyttää tässä nyt sitten radiossa. Tähän mä en vaihtanut, kun mietin mulla vakikäytössä, kun tää on tuolla meidän kerholla, niin pannaas tommonen. Se on LSP Modella 36. Tietysti pannaan 369. 3699. Oho, 5ETL. Mulla tätä värkin valmistajajuttua mielessä aina on vähän miettinyt. Kattelin tästä kirjasta vaan, mikä on tällainen vastaanotin kirja, niin tässä vaan mainitaan, että tämä firma on ollut tämä RF Communication vuodesta 64 vuoteen 70 ja sitten taas Harris Corporation 85-98, jolloin tämä kirja on tehty. Eli täällä taas kyllä löytyy maininta Harris RF Communicationista, että naamataulussa lukee pelkästään RF Communication. Communications Inc. Että tätä yleensä puhutaan Harrisiksi. Näistä firmojen nimistä koskaan tiedä, kun nämä aina muuttuu ja vaihtelee ja kuka ketäkin omistaa.